Sillä aikaa kun tytöt laittautuu, niin meikäläinen menee tuon alakertaan polkemaan vähän polkupyörää. Käytetään aika hyödyksi. Welcome downstairs. Täällä on meikäläisellä kuntopyörä, niin mä pystyn tekemään sitä omaa aerobisia täällä. Heek, jee! Yeah. So, ladies and gentlemen, tässä on mun kaunis tyttöistä. Kattokaa sen silmiä, avainen. Look at this beauty. Oh my goodness. Oi hyvä tavata. Hello, little buddy. Hello, lizard. Sir lizard. Missä pisäisi sen korvaa? Kunnon lötköttäjä. This is my friend Ville and he's gonna leave me, this motherfucker. He's gonna go away. Koska sä tulet takaisin? Never. Gonna miss you, buddy. Mm. Mut se on nyt meidän mukana täällä eläinliikkeessä. Me etsitään siis Ferran ja Kaapulla noita kaulapantoja. Mut mä taidan tilata. Taida tilat semmoset K9, semmoset niinku Assault Army tyyliset, helvetin hieno. Mitä mieltä sä oot niistä? Mä olin noissa, että ne on sotilaskoiri. Nee. Mut sitten täytyis näyttääkin sotilaskoirille. Mm. Eikä ollu pinkkii kaulas, babes. Just näin. Eikä heijastimia. Ei. Tai mitä vinkkuvaa. Kusikoiri, joo. First thing first. Lisää vauvavaatteet, ihan niinku niitä ei ois tarpeeksi. Kaikki on nyt pesty, ja mä totesin, että meillä on ihan törkeen paljon 6-2 ja 6-8 kokoa. Niin sit mä rupesin miettimään, että no sillä pitäisi olla varmaan, että pientäkin kokoa jonkun verran. Kaiken järjen mukaan vauvalle kuitenkin tää vaihtaa vaatteet monta kertaa päivässä. Mm. Niin nyt sillä on ainakin muutamat tämmöset koko body pyjamat. Mm-hmm. Faster baby please. Sitten. Teemu koko my day me tähän. Joo, mä sitä tilaa sä tarkoittanut, mut minuutti on jo kuvattu tätä kohtaa. Niin. Se on aika pitkä aika. Sitten tämmöset röyhänä housut. On hienot, voi että. Älä et sä yhtään. Seuraava. Sitten samanlaiset, mut tämmöset violetit. Oh my god, so cute. Ja sitten tämmöset valkoiset housut. Mm-hmm. Ja kato nyt. Kunnon prinsessa. Sitten voi katsoa tähän näin. Okei, tähän meillä on aikaa, mitä outfitteja, babes. Joo, kato. Ihan oikeesti. Kato, kuin söpö. No on, voi vitsit. Joku kidnappaa meidän muksussa liian cute. Ja susta tulee hyvä äiti, muru. Ja kaunis äiti. Sun YouTube-videoiden Milf. Tarkoitus on minä ja vauva. Mä teen mun treenijuoman. Tää on mulle vähän tämmönen uusi asia, kun mä en oo treenijuomia ennen käyttänyt oikeastaan muuta kuin niinku nokkoa. Tää on kyllä järkevää siinä mielessä, että saa sitten energian tästä tukemaan sitä treeniä ja lataamaan heti ne varastot. Tää on maltoa. Sitten laitetaan EAA:ta. Pariskuppia ja sitten kreatiini. Jääksä laita sinne vielä suolaa? Joo. Mä oon pistänyt päiväsuolat tähän. 12-15 grammaa on mulla ihan sairas määrä niin kuin, kulutettavaa päivässä. Nyt mä oon koettanut laittaa aika reilusti, että se neste pysyisi.
neste pysyisi sit tuolla kehos, mut tämmönen. Sitten ihan täyteen vettä, että tulee paljon vettä sitten tähän päivään. Ja seuraavaksi mä syö 200 grammaa jauhelihaa ja sitten treenin jälkeen mä syö kaikki hiilarit ja riisit ja jotkut jauhelit. Tehdään muutoksia sitä mukaan, mitä tarvii sit, jos tarvii tulevaisuudessa. So far so good. Mennään pizzalle. Juhlii vähän niinku Ville läksiäisiin. Edetä ne. I'm gonna cry. Ja koska meillä on dietti menossa, niin kahvi on meikäläisen ainoa ruoka tänään. Mahtavaa. Oho. Seuraavaksi Psyketribe kanssa meetingi. Sitten mennään saliin. Tätä uutta autokassi. Neljä kertaa 12. Hyvin vitsi. Ruff. No moikka! Moikka! Joo, meneekö kaupo käymään bissalla? Siihen pienessä pihassa. Se on kiva, kun se pyörii ja hyörii tossa mullas ja sit se tulee takas sisään limemään peittoon. Niin ihan nätti. Martti lähti Helsinkiin ja mulla on tässä pari tuntia aikaa ennen kuin mulla alkaa nyrkkeilyreenit. Niin mä jo syödä ja sit mä jo viettää aikaa tämän kanssa. Tai sit kun hän katsoo sarjaa, niin mä editoin vähän videoita tossa. Ja sit ehkä käy lenkillä koiria kanssa. Pyörii jo vai? Joo. Eikö sä osaa lukea mun ilmeitä? Viikko toinen nyrkkeilyreeni, niin takana äänet tultiin tekee ruokastuksia. Mut mä oon ihan offline tilassa, niin Sandra saa hoitaa. Mä oon tehnyt kauppalistan. Mäkin on offline tilassa. Mä oon niinku hameli vaan menee aurinkoon tällä. Let's go. Olvas. No pretty much. Viiden päivän heltti ruuat. Tommi on vähän aivokuollut. Se on ollut tänään treenaamassa ja nyrkkeilemässä, niin sen pää pehmenee aina niiden jälkeen. Me ollaan menossa saunaan. Sitä mä olin sanonut.
sä valmis? Se on valmis. Let's do this, babes. Rentous, mikä tosta saunasta tulee, niin se on... Asia, mitä mä odotan oikein innollaan, toi avantouinti. Se on semmonen niin kuin meikäläisen palautumisen ihan ydinjuttu talvisi ollut. Ja aika paljon nyt, kun kelit viilenee, niin me pistetään sauna melkein joka päivä päällä. Käydään iltasi siellä sitten. Koirat tulee alakertaan yleensä aina vartioimaan, että murtovarkai. Siinä. Älä mene. Tuppusin. Noniin. Saunan jälkeen katsottiin Love Islandia ja mä kävin näitten kanssa ulkona. Ja huomen työvuoroon ja tästä sitten nukkumaan. Kiitos, että katsoit mun My Weekin. Ja otahan mukana tilauksia. Thanks.